Terve YouTube, OneGamer tässä. Ajattelin tehdä nyt tämmöisen erilaisen videon, kun kävin tossa justiin äsken kaupassa. Ja mulla on siellä yksi ystävä, joka oli käynyt Japanissa. Ja se toi mulle vähän tuliaisia. Tää on vasta ensimmäinen osa siitä. Eli tässä ei ole vielä kaikki. Mutta tässä on niinku muutama mitä silloin oli mukana tällä hetkellä. Niin se toi mulle tuliaisia sieltä, muun muassa näitä Poki-karkkeja. Huomaa, että on Japanista, koska tässä on 3 pakkausta näköjään. Huomaa, että on Japanista, koska täällä on japaniksi kaikki ohjeet. Niin kuin huomaatte. Tässä sanoo jotain, että tuossa pitäisi avata tai jotain, mutta en mä tiedä. Mutta toisella puolella taas lukee, että se avattaisi niinku täältä puolelta. Näin. Ja. Sitten mulla on toinen juttu. Tämmösen sain sieltä kanssa. Ja kun kuuntelette, niin se helisee. Ja mikähän täältä mahtaa paljastua, mä avasin tätä jo vähäsen, koska mä en jaksa hirveästi painaa tän kanssa. Niin, täältä ilmestyy tällainen juttu. Ihan pieni hetki. Halo. No. No en mä voi nyt, kun mulla on tässä yksi juttu kesken, mutta kyllä mä niinku myöhemmin voi laittaa. Joo, kyllä. Mä laitan vähän myöhemmin sillä viestiä. Moi. Sen siitä saa, kun on puhelin auki. Mut se soittaa perään jotain marisee, en tiedä mitä. Mutta pahoittelen siitä. Tää on jonkunlainen avainperä. Se on tommonen hahmo. Ja kaveri sanoi, että nämä on hirveän suosittuja Japanissa kuulemma nämä tämmöiset. Niin otetaanpas nyt ulos täältä paketistaan, jos mä saapaataan jotenkin. Tuohon nyt sieltä. Mikästi. No. Noin. Tässä on tosiaan niin tämmönen ukkeli. Ja se näköjään teipattu tänne kiinni tää yksi osa. Mites tän saa nyt tästä irti? Onneksi mulla on sakset tätä varten. Ja se on lujaa kiinni. Lähtihän se.
Ja. Kasamatsu Park. Amano Hashidate. Ja. Niin, että tää olisi jonkunlainen, mä en tiedä onko se joku kännykkäkoriste tai joku. Siinä on tämmönen, tätä ei voi oikein kaulaakaan laittaa eikä mitään. Että varmaan joku puhelinkoriste tämmönen. Jänskä. Kun se heiluu tossa, niin mä viitti, katsotaan näin päin. Tämmönen juttu. Ja. Sitten aletaan työstää tätä näin. Pakia. Mansikan makuinen kuulemma. Ainakin strawberry tossa lukee. Nämä on sisältä tämän näköisiä pakkauksessa. No tällaisia karkkeja. Taas. Maistetaan. Ei sit tuoksutetaan tietenkin. Haju on kyllä aika tyrmäävä. Mutta ei anneta asian häiritä. Nyt kun ne näyttää tällaisilta jutulta. Mä en tiedä kummasta päästä tätä kannattaisi ruveta syömään. Neuvutaanko tässä mitään? Ei. Mutta mä vähän luulen, että se auttaa tästä päästä. Niin maistetaan. No ihan kuin keksiä söis. Nam. Ja, meillä nää myöhemmäksi varten. Hyviä on, se voin sanoa. Sitä menee kiinni. Mä jotenkin tosta noin. Mene nyt sinne sisään. Noin. Kyllä tää oli tässä. Seuraava osa tulee sitten aikanaan, kun saan ne loput tavarat sieltä kaverilta. Mut joo. Japanin juttuja. Eli ostakaa ihmeessä Pokia, jos menette Japaniin. Tää on tosi hyvä vaihtoehto niinku kekseille. Ja tosi hyvää muuten. Ja sitten oli tämmönen ilmeisesti joku kännykkä juttu. Mut joo. Tää oli tässä. Se on moro.